Se voisi olla. Kato. Yes! Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tullut nyt tänne Oriveelle. Täällä on Orivesi Disc Golf Parkki ja täällä on tämmönen 18-välinen talvirata ja väylien keskimitta on jotain 60 metriä suurin piirtein. No, mulla on tarkoituksena nyt alkaa tekemään semmoista videosarjaa, että metästetään holareita. Eli joka väylälle avataan 3 kertaa omaa valintaisella kiekolla tai millä nyt haluaakaan pelata, mutta 3 avausta otetaan ja yritetään niillä saada holareita. Radasta vähän sen verran, että tämä on tämmönen mettärata, jonkun verran korkeuseroja ja välillä on vähän tiukempia käppejä mihin pitää asua ja välillä on taas sitten vähän semmoista aavempaa. Että tosi monipuolinen, että monenlaisia heittoja saa heittää. Ei muuta kuin lähdetään viskoon. Väylä 1, 63 metriä. Kori näkyy tuolla väylän oikeassa reunassa, se on tommosen kiven päällä vähän korotettu. Lähdetään tähän heittää A5 3 kertaa. Ensimmäisenä tämmönen vähän kulunut 400 muovi. No se oli vähän löysä, meni nostolle. Sitten tämmönen 500 muovi, tämä on pikkusen vakkaampi. No se meni pitkäksi. Sitten tämmönen ultrasofti 400 muovin klovi. Nämä on tosi ylivakkaita verrattuna noihin 500 ja normi 400. Se oli kyllä huono. Ei ainakaan yköiselle tullut holareita. Tännehän nämä tuli vähän pitkäksi. Olisiko 10 metriä? Toisessa vähän vähäinen. Mä ensimmäinen on tässä ihan nostolla. No, se oli eka väylä. Eikä hirveästi lämpännyt. Kylläpä sen tietää. Väylä 2. 60 metriä. Metriltä saa nousua. Tuossa on mandokyltti kierrettävä oikealta ja kori näkyy tuolla mandokyltin vasemmalla puolella. Tämä on tosi tiukka hyssä, pitää heittää tuonne, että pääsee korille ja siinä vielä kori ei saa mukavasti puita. Ja se kori on vähän niin kuin niiden puitten takana. Että tähän on niin kuin tosi vaikea saada joku holari. Mutta lähdetään koittaa. Tähän ajatuksena pelata 3 PA3. Se saa vähän puskia tuonne pitemmälle, niin se saattaisi mennä sieltä puitten takkaan. Näyttää ainakin ihan hyvältä. En tiedä mihin meni, mutta pitäisi se ainakin ringissä olla. Sitten toinen, Kevin Jonesin. Se napsasi vähän noihin oksiin, mutta se on varmaan aika lailla samassa paikassa. Sitten vielä yksi tämmönen 400 muovi kulunut. No se oli huono. Pikkusen liikaa sisäkurvi.
Tähänhän nämä tuli. Tämä ensimmäinen jäi tuonne väylään. Tässä on yksi. Toinen tuli tähän. Ja siinä kameran oikealla puolen tuossa näkyy nuo kuuset ja vain kuusia nuo vissiin on. Jotakin risuja, niin nuo on aika hyvin blokkaa, ettei pääse tuonne korille. Väylä 3, 55 metriä, metripuutosta. Kori näkyy suoraan tuolla eessä päin. Tähän on 2 reittiä mitä pelata. Joku pelaa tuo männyn oikealta puolella, missä on tuo nauha. Ja suuri osa pelaa tätä vasemman kautta Antsala tai sitten Forella semmonen hyssy. Lähdetään testaamaan tähän A5. Semmonen Fore-hyssy tuolta vasemman kautta. Holaari! Mitä ekalla videolla ja 3. väylä ja sinne se meni. Yes! Testataanhan vielä toinen, jos sattuis menemään. Joo, vähän meni huonosta välistä. Teetahan vielä 3. heitto tähän. Se oli vähän leviä. Mutta jes, holaari videolle vielä. Jes. Sinne se meni. Täällä se on. Nyttenkö se otetaan se kuva? Jes, ensimmäinen video ja heti sai holaari. Täällä tämä on tämä, mikä meni vähän leviäksi. Ja toinen heitto täällä. Jes. En olisi uskonut, että ensimmäisessä holaarihaaste tämmöisessä videossa niin heti napsu. Väylä 4, 54 metriä. Kori näkyy suoraan tuolla oikealla. Tässä niin se linja menisi justiinsa tuo keskimmäisen männyn oikealta puolelta. Lähdetäänpä tähän testaan. Saa nähdä minkälaisia jänkkejä niitä tulee. Tuli jo edelliselle väylälle yksi holaari. Kyllä melko liukasta se. Siitäpä se nyt tuli. Holaarivero. Tästä pysty kunnolla heittämään. Ei edes nastakengät vie. Se meni justiin korin taakse. Pelataanpa tähän vielä yksi A5. Mä Ultrasoft. Ei, sekin oli melko huono. Mä ensimmäinen jäi tuohon väylään ja tämä toinen tuli ihan hyvin tähän taakse. 3. onkin sitten täällä oikealla puolella puskassa. Täältä ei olisi ollut mitään mahdollista edes päästä puttaamaan. Väylä 5. 63 metriä, 3 metriä nousua. Kori näkyy suoraan tuolla kallion päällä. Lähdetäänpä tähän testaa 3 PA3.
Tää on ensimmäiseksi tämä kaikista suori. Siihen lähti hyssä. Jotenkin heitto tuntuu ihan ouvolta tuohon holarin jälkeen. Archeri. Se on vähän lyhyt. Oli 5 metriä. Sitten Kevin Jonesin PA3. Jopa kyllä surkiat heitot. Vissiin vähän sekoitti tuon holarin tää pelikirja. Tai ei se autako jatkaa. Tännehän nämä tuli hyvä edes, että puttipaikkoilla. Oli kyllä melko huonot. Tai eipä sille voi mitään. Tämmöstä se on välillä. Väylä 6. 51 metriä. 3 metriä nousua. Kori näkyy suoraan tuolla eessä. Lähdetään tähänkin pelaamaan PA3 ja testaa, jos se sattuisi vaikka menneen toisen kerran koriin. Tästä vaan semmonen flätti heitto korin oikealla puolella olevaa mäntyä päin ja siitä feidit sitten korri. Se oli kyllä suoraa koria päin. Meni alta. Pikkusen kun olisi ollut ilmaa, niin olisi ollut hyvä. Sitten archeri. Se ei kerkiä tulla tuolta. Täpä heittää suoraan koria päin eikä koittaa tuolta feidin kanssa. Eikä nyt se meni suoraan tuonne. Meni vähän pitkäksi. Tännehän nämä tuli kaikki korin taakse melkein 10 pitkäksi. Tai ei tullut holareita. Ei kyllä mennyt läheltäkään. Ei muuta kuin seuraavalle väylälle. Väylä 7. 83 metriä. 6 metriä alamäkkeä. Tuolla vasemmalla näkyy tommonen mandokylttinen kori. On siitä joku parikymmentä metriä sen takana. Tähänkin vaan heitetään semmonen suora heitto, mikä saa feidata sitten tuonne korille. Lähdetään tähän testaan kans noita PA3. Näyttäisi aika hyvältä. Meni pitkäksi vaikka kuin paljon. Testataanpa archeri. Mä oon vähän vakkaampi kuin tuo, niin. Aivan liian korkea. Näkee jo nyt. Meni se varmaan korin päältä. Sitten Kevin Jones. Pikkusen matalampi tonne. Se näyttäisi aika hyvältä. Menee varmaan pitkäksi. Joo, meni. Korin takka. Nyt tuntuu, että heitot lähti ihan hyvin. Katsotaanpa mihin ne tuli.
On aivan älyttömän pitkiä. Miten ne muka tänne asti liitikin. 10 korin takana. On 15 metriä. Mihin se PA3 tuli se ensimmäinen. Eikö se sitten vielä pitempikö nämä? Se on täällä samassa paikassa. Tänne tuli joku 20 metriä pitkäksi. Pikkusen tuli heitettyä, ehkä vähän liian lujia. Mutta ne tuntuu ainakin, että ne lähti hyvin. Mennään seuraavalle väylälle. Väylä 8. Tämä on vähän vaikeasti kuvattava, kun tämä tiipaikka on tämmöisen ison kiven päällä, mutta kori on suoraan tuolla eessä. 77 metriä ja 3 metriä puotusta. Tähän on tarkoitus pelata tuolta oikean kautta semmonen hysse. Tähänkin lähdetään koittaa PA3, kun ei täällä tuule nyt ollenkaan. No se on ihan nostolla. Sitten tämä Kevin Jonesin, tämä keltainen. Sekin meni ihan nostolla. Sitten vielä artseri. Pari metriä pitempiä heittää. Se ei varmaan ihan, se tippuu justiinsa ennen koria. Niin se tippuu. Tää oli jopa kyllä hyvät heitot. Lähdetään kattoo mihin ne meni. No niin. Archeri tuli tähän 2 metriä. Sitten keltainen on tässä ja tämä ensimmäinen heitto tuossa. Olipa hyvät avaukset. Ei ollut kaukana, että olisi mennyt. Väylä 9. 54 metriä. Kori näkyy suoraan tuolla eessä. Tiipoksi tässä on tässä vähän vasemmassa reunassa ja monet pelaa tuolta oikean kautta hyssen, mutta mä oon tykännyt pelata tähän semmoisen pikkusen foreantsa A5 ja sitten se saa feidata tuonne korille päin. Lähdetäänpä testaamaan. Ensimmäisenä pelataan tämä suori. Oisko pöntössä? Ei. Justiinsa meni ohi. Sitten tämä 500 muovinen, tämä on pikkusen vakkaampi. Ei sekään mennä. Sitten tämä ultrasofti. Tämä on tosi paljon vakkaampi kuin on muut. Oisko siinä? Ei. Se meni jo lähelle. Olipa hyvät heitot tähänkin. Tännehän nämä vähän pitkäksi meni, mutta mennähän ne, jos on korin kohdalla vielä ilmassa. Ensimmäinen heitto oli tässä. Ois varmaan
Aika varma pörrö on ollut kilpailussa tuosta. Väylä 10, 58 metriä, 2 metriä puutosta. Kori näkyy suoraan tuolla eessä. Tuon korin jälkeen lähtee semmonen varmaan vähemmäs 10 metriä puutosta sinne. Niin tässä ei ainakaan kilpailussa kannata yrittää holaria, mutta me nyt koitetaan ainakin tänne. Lähdetään pelaa A5 semmonen kämmen tuolta vasemmanpuolimmaista koivua päin ja sieltä saisi sitten feidata. Ei, siihen tuli antsaa vähän tuo. Laitanpa sitten uusi. 500 muovinen. Se voisi olla hyvä. Ei suoraan osu siihen koivuun. Sitä päin se piti heittääkin. Sitten tämä ultrasoft. Ei, se on vähän leviä. Joo, tuo toinen heitto. Siinä oli oikea linja, mutta ei vaan napsun. Tuli puu ette. Tähän tämä tuli tämä, mikä osuu puuhun. Se on justiinsa tuossa linjalla. Ensimmäinen heitto on täällä. Olisiko 10 metriä koriin vasemmalla puolella. Viimeinen tuli tähän ihan 5 metriä. Lähdetään seuraavalle väylälle. Väylä 11, 57 metriä, 2 metriä alamäkeen. Kori näkyy suoraan sillä eessä. Tässä on taas tiipoksi täällä vasemmassa reunassa, niin tästä moni pelaa oikein, tai oikeastaan suoraan tuolta oikean kautta semmonen hyssä ja toivoo, että se menee nyt oikeanpuolimmaisten puitten läpi. Ja sitten tässä menee niin oikea väylä, niin se tarkoitus semmonen fore antsa, mikä sitten pallauttaa tuonne korille. Lähdetään tähän pelaa A2 tuosta semmoista fore antsaa, mikä sitten feidaa tuolle korille. Siinä oli ainakin antsa. Nyt mä heti suoraan tuonne alaspäin. Se oli ainakin ihan hyvän näköinen. Meni väylää pitkin niin kuin oli tarkoituskin. Ja varmaan korin taakse just. Sitten otetaan tämmönen ultrasofti A2. Nämä on tosi ylivakkaita. Joo, ei se. Siihen pitäisi laittaa niin hirviä kuluma, että se menisi tuolla. Tämä on kyllä ehkä näiden oriveen niin vaikeimpia väyliä. Tämä ensimmäinen oli tuossa keskellä väylää. Se toinen heitto tuli näköjään tänne pitkäksi. Tässä oli ihan oikea linja, se pallautteli sieltä. Sitten se viimeinen heitto on näköjään täällä. Joo, tämä uusi ultrasofti, niin tätä on niin vähän tullut heitettyä, että ei oikein hallihe tuota. Väylä 12. 65 metriä, metri puotosta. Kori näkyy suoraan tuolla eessä.
Tuossa on tuo pikkuinen patti, että sitä ei oikein näy tuota koria kunnolla, mutta toivottavasti se näkyy siihen kameraan. Se on niinku tuolla, missä näkyy nuo 3 koivua. Tuolla takana tuommoista pikkukoivua, niin siitä ehkä pari metriä oikealle suoraan niiden takana. Lähdetään tähän pellaan PA3. Semmoisia suoria heittoja. Se voisi olla aika lähellä. Ei. Meni korista pari metriä pitkäksi. Siinä takana on tuommoinen kuusi, niin osuu siihen. Archeri. Sekin meni vähän pitkäksi. Sitten tämä Kevin Jones. Nyt heitetään semmonen sievä. Se osuu suoraan noihin vasemmalla nuo 3 koivua. On ne kaikki ringiset. Tännehän on tuli tämä viimeinen heitto. Tuli vähän tänne vasuriin, mutta se ei kyllä ole puttipaikkaa edes. Tapana katso tuosta scooperin tuosta välistä. No, se tuli läpi. Tässä on se ensimmäinen PA3, se osui tuohon. Se oli tosi hyvä ja näköjään se archeri tuli sitten tänne aika paljon pitkäksi. Ei tuoltakaan olisi päässyt puttaa, että olisi joutunut jonkun kikkaheiton tekemään, jos olisi. Väylä 13. 53 metriä, metri nousua. Tämä on ehkä minusta hienoin väylä täällä Orivedellä. Se on tuommoinen sievä tunneli ja korio siellä päässä. Lähdetään tähän heittää A5 kämmentä. Tämä on ehkä minusta se, tai mulle tämä on ehkä se paras heitto. Se saa pikkusen ehkä käyttää yliä tuolta feidalla. Pelataan tämä alivakkaan, tämä 400. Tämä saa heittää oikeastaan koria päin. Ei, pikkusen se jänkkäsi jotenkin tuon. Sitten 500 muovinen. Se voisi olla. Kato. Yes! Toinen holari tälle kierrokselle. Come on! Oi oi oi. Oiskohan back to back vielä Ultrasoftilla? Ei se feidaa justiinsa ennen koria. Joo, osuu tuohon puuhun. Yes! Makia. Kyllä ne välillä lähtee nuo heitot ihan hyvin. Vaikka välillä tuntuu, että ne ei lähde yhtään mihinkään. Ensimmäinen jäi tänne väylään ja toinen on tässä. Ja yes. Taas yksi holarikuva. 500 A5. Tämä on kyllä hyvä kiekko. Väylä 14. 61 metriä, metri puotusta. Tämä on tämmönen ihan suora. Rinne vie koko ajan vähän tonne alaspäin ja sitten se lähtee tuolta viettään tuonne vasemmalle. Niin tähän lähdetään pelaa PA3. Semmoisia matalia heittoja, että jos se on vähän korkea, niin sitten se tahtoo feidata tosi paljon tuonne vasemmalle.
Menee koriin päältä. Olipa pitkä. Ihan järkyttävän pitkä. Sitten Archer. Siinä oli hyvä korkeus, mutta pikkusen meni tonne vasemmalle. Nämä tiipaikatkin on niin jäässä, että ei tähän pystyssä pysyä. Sitten vielä tämä Kevin Jones. Sekin on vähän pitkä. Joo. Ihan hyvin osuu väylään, mutta tännehän tuli aika paljon pitkäksi. Archeri täällä. Tää meni vähän sisäkurvista ja täällä on sitten molemmat heitot. Joku 15 metriä pitkänä jokkainen. Väylä 15. 74 metriä, metrin puotosta. Kori on tuolla, en tiedä näkyykö kameralle, tuossa menee oikealla tuo puurivi, niin se on suoraan sen takana. Eli tätä väylää mennään suoraan ja tuolta päästä, olisiko 10 metriä oikealla. Tähänkin lähdetään koittaa A5 kämmentä. Tämä on sopivan mittainen väylä tälle kiekolle. Siihen tuli pikku antsa. Olisiko 10 putilla. Tämä alivakka. Tähän ei saa laittaa antsaa yhtä. Hei, otti tonne. Tuolla on tommonen ranteen vahavonen joku koivu vai mikä lieni. Osuu siihen. Olisi hyvin mennyt korille jos. Sitten tämä Ultrasofti. Tämä on kaikista vakka. Tämä on vaan flättinä tuonne. Ei, siihenkin tuli pikku antsi. Joo, tuota antsaa ei kestä heittää tuohon kiekkoon. Tänne nämä tuli ihan hyvin. Mä oon justiinsa ringissä. Testataanpa yksi putti tällä A5 täältä. Ois sitä saanut pörön tuosta. Ehkä. Väylä 16. 70 metriä. Pari metriä on nousua. Kori näkyy suoraan tuolla eessä. Eli tähän vaan pitää heittää semmonen hysse, mikä puskee vaan koko ajan tuonne. Tai sitten voi tähän vakkaallakin kiekolla flättinä heittää. Mutta me lähdetään tähän koittaa PA3 semmonen hysse tuolta. Tuo on liian suora. No, meni vähän korin taakse. Tai kori linjassa niin tuonne taakse, mutta se ei jaksanut feidata. Sitten Archeri. Siinä on vähän enempi feidiä, mutta ei se jaksa mennä. Testataanpa PX3. Tämä on huomattavasti vakkaampi kuin nuo, niin jos tämä jaksaisi feidata. Tuota samaa linjaa vaan.
Se lipsahti kyllä niinkään eistä. Olipa huono tuo viimeinen. Tämä PX oli tuolla metäänsä. Mutta nämä ensimmäiset, kun olisi vaan feidailu vähän enempi, niin olisi ollut mahdollisuus mennä, mutta ei sitä makiaa mahaan täydellä. Vielä olisi pari väylää. Väylä 17. 58 metriä. Kori näkyy suoraan tuolla. Tähän pitää heittää semmonen ehkä pikkusen ylikääntävä. Ja se saa pikkusen pallottaa. Tai sitten foreilla pystyy pelaamaan jotakin hysseflippejäkin tuohon, mutta mä lähden heittämään tähän 3 PA3. Semmonen ihan pikku antsa. Pikkusen lähti leviäksi. Otetaanpa sitten tuo Kevin Jones. Se kopisi johonkin puuhun. Pitäisikö testata PA3 yksi fore? No ei, pelataan se yksi päkkäri tuo. Se varmaan rapsinoi. Joo. Tämä on yllättävän vaikea väylä. Tähän tämä tuli tämä Archeria. Täällä on Kevin Jones. Kyllä nää nyt putilla on. Väylä 18. 71 metriä. Pari metriä tässä on puutusta. Kori näkyy suoraan tuolla eessä. Se on vähän niinku tästä. Tässä menee tämmönen kärrypolku, niin se kaartaa tuonne vasemmalle ja sitten kori on siinä tuommoisessa puitten taskussa tuolla suoraan ees. Lähdetään tähän pelaa 3 PA3. Se meni kyllä melko läheltä koriin. Sitten Archeri. Nyt pikkusen matalampi tuosta. Ei se. Joo, se meni justin tuota tietä pitkin. Tuo on vähän vakkaampi. Testataanpa tuolla. Mä tykkään heittää tuota PA4, niin heitäänpä tällä semmonen pikku hysse, mikä flippaa suoraksi ja sitten se ui tuon. No sekin on putilla. Tässä kameran vieressä oli tuo PA4. Se ensimmäinen heitto on tässä. Tämä oli ihan hyvä. Ei tässä kyllä puttipaikkaa tuosta välistä ehkä. No sai siitä menemään. Sitten tämä toinen heitto, se tuli suoraan tätä polkua pitkin tänne. Melko liukasta täällä paikotelle. No niin, vielä pieni yhteenveto tästä kierroksesta. Ei voi kyllä olla kuin tyytyväinen kierrokseen, että ensimmäinen YouTube-video mitä kuvaa ja tarkoituksena alkaa tekemään just sitä videosarjaa, että yritetään tästä holareita 3 avauksella.
No sittenpä se heti tuli 3. väylällä ensimmäinen holari. Että sitä vähän niin kuin itsekin yllätty, että miten se voi olla mahdollista, että ensimmäinen video ja heti tulee holari siihen. Tai videosarja. No siitä sitten huomasi, että peli vähän meni sekaisin ja heitot lähti vähän miten sattuu, mutta kyllä se sitten jotenkin pakaa sai kassaa muutaman väylän jälkeen. Ja sitten se väylällä 13, mitä väylää mä sanoinkin, että on niin ehkä Oriveen hienoimpia väyliä, niin siinä sitten sillä kakkosheitolla suoraan keskelle pönttyä. Ei kyllä voi olla enempääkään tyytyväinen tähän kierrokseen. Että tosi paljon oli hyviä heittoja ja tosi paljon oli vähän huonojakin avauksia, mutta sentään 2 holaria tuli, mitä lähdettiin metästä. Kiitos, kun katsot video ja tykkää ja kommentoi, että mille väylille nää oot saanut holareita tällä radalla. Ja ei muuta kuin tuleviin koitoksiin. Moro!